Siitä Oppelia seuraavalle. Opel Insignia. Villavarusteilla. Avaimet on kulku. AGR:n erikoisempi vaalea nahkasisusta. Sähkösäätöiset istuimet muistipaikoilla, hieronnalla. Ja lämmityksen lisäksi penkeistä löytyy myös ilmastointi, eli tuuletetut istuimet. Muuten kaikki nykyauton perusvarusteet. Start-stop-toiminto saa napista pois päältä. Pysäköintiavustimet. 360 kamera eteen taakse joka suuntaan näkee tosi hyvin. Kaistavahti. Auto myös ajaa itse parkkiruutuun, jos niin haluaa, eli ei tarvitse rattiin koskea. Auto hoitaa sen. Ratin lämmitys, automaattiset ajovalot, automaattiset pitkät, LED-päivävalot. Kaikki hienoudet ja herkut, mitä nyt autossa voi olla. Sisusta ehjä, siisti. Tällä hetkellä ajettu 137 000. Katsastettu auto. Katsastus on voimassa 23.12.2026 asti. Ei ole mitään vikoja, kaikki varusteet toimii. Täydellinen huoltokirja. Viimeinen öljynvaihto on tehty 134 000. Siitä toki hetki jo aikaa on, kun auto on meillä pihassa seisonut. Tälle ei oo ajoa keksitty. Vähän semmonen turha ostos oli tämä. Mutta hyvä peli. Hyvän peli seuraavalle. 2 avaimet. Ja myös bensavepasto. Kaukosäätimellä toimi. Sitä ei ihan joka päivä näe. Sähkötoiminen takaluukku aukeaa kaukosäätimestä, napista ja myös auton sisältä. Saa tuuletusasentoon koiria varten esimerkiksi. Peräkontista löytyy vähän suojaa, koiraverkkoa lisävarusteina hommattua, Opeli oma, sähköisesti kaatuvat takapenkit, hyvää hiihtäjille, saa sukset heittää kyytiin, irrotettava vetokoukku. Kesärenkaat, Hankookin 18 tuumaa. Vaihtokunnossa, joku 3-4 milliä jäljellä pintaa. Ja talvirenkaat siisteillä Opelin vanteilla 17 tuumaa. Nää on hakkapeliitan kitkat. Ja näköjään semmonen 6 milliä ainakin on pinta. Siisti toimiva peli. Ei muuta kuin kaupoille.